Ja mikä juttu toi Zyga? Menikö sulla myöhään eilen vai? Normaalisti jo, ei uskaltanut lähteä autolla tänään surffaamaan. Otettiin tuollainen Zyga, joka niinku faktisesti on vähän niin kuin moottoripyörä. Toimii kyllä tosi hyvin tämmöisessä ammatissa. Joo. Tultiin surffailemaan. Ei ole kauheasti aaltoa tänään. No ei ole kyllä tarvinnut paljon hosua. Pystynyt keskittyä palautusjuoman nauttimiseen. Joo. On kirkas ilma. Kirkas kalja. Siihen sopii kirkas pisse. Meillä on läppäri tässä. Sopii tähän surfimeininkiin, mitä ollaan harrastamassa täällä. Helvetillinen alko, niin ei uskalla mennä tonne. Laitettiin mosaikkiin paljon, vähän tummempi runko. Kiva juoda. Maku löytyy, mutta ei liikaa niin, ettei pysty skippaamaan ihan niin kuin palautusmielessäkin. Eikä ihan hirveän paljon edes alkoholia. Tällainen mukava rungokas tommoseksi American Pale Aleksi. Löytyy maku aika kivasti. Maistetaan vaan. Tuleepa tosi kivasti toi mosaikin aromi läpi tässä. Ihan mielettömän hyvä bisse. On muuten helvetin hyvä bisse. Ai. Aina yhtä hauska. Tästä ei lopu niinku käyttämällä. Tää huumori ei lopu tästä. Mä oon yrittänyt vähentää tän käyttämään. Siitä pelkkään bisse.